这个方法是不能的。Puuhiski just tulee sopivasti. Lähdet sinne. Seurasit. Mä kävin tässä välissä, laitoin ne narun, millä vedettiin, niin desinfioitumaan. Ja sit mä kävin tuolla meidän vasikkalassa juottamassa kaikki vasikat. Tuli oikein kuuma. No niin. Ja Leppä oikeesti mun niin rakkaimpia lehmiä. Tää oli Leppä viides poikineen. Ja tosiaan lehmävasikka tuli. Ja se on huippusonni uniksista, eli mä oon ihan hirveesti jännitti tää vasikka. Et kaikki menee hyvin. Ja ehkä varmaan se olisi poikinut itse tai oiskin, se oli tosi löysällä sit siellä, mutta en vaan malttanut olla vetämästä, niin saatiin vasikka nopeasti ulos siellä. Ihana. Ja seuraavaksi sitten mä nostan käsken Lepän nostaa tosi ylös ja otan sen tuohon lukkoaitaan kiinni hetkeksi ja annan sillä kalkin ja magneesiumin. Se tosiaan, kun se oli se viides poikiminen, niin sillä on mahdollisuudet halvaantua. Ja se on jo vähän outo, että se ei ole vieläkään noussut esimerkiksi ylös. Mutta tosiaan sen jälkeen se sit saa uudestaan vasikan kanssa olla. Me mennään käymään aamupalalla. Ja sen jälkeen otetaan Leppä lypsylle. Ellei vasikka on jo sit noussut ja mennyt itse tissille, mutta lypsetään Leppä. Ja sit sen jälkeen mä juotan vielä vasikan. Onko niin sepä vasikka? Ylös. Kiitti kun katsoit. Noniin, Leppä tosiaan nousi ylös. Mä en tiedä mikä on sitä kuvaa. Oispa oma kuva jo. Niin, Leppä nousi ylös ja mä ajoin sen tohon nyt kiinni. Ja nyt mä annan sille hirveen nälkä, sillä näyttäis olevaa. Leppä on niin tärkeä lehmä mulle. Mä näen sen omat parhaaks, että se ei halvaannu. Eli ensin tämmönen kalkki työnnetään sinne puuhun.
Ja kuten huomaa, ei ollut leppä moksiskaan siitä. Ehkä se välillä näyttää järkyttyneet, kun sillä on tollaset valkoiset silmät. Mun nyt se vaan jatkaa syömistä. No päästetäänkö sut vasikan luo? Vasikka on siellä. Tästä näin. Portti auki. Ja sitten leppä pääsee. No siellä se oottelee. No niin. Ja sitten lepätään tuolta peräpäästä, roikkuu jälkeiset. Noin hienosti. Oi leppä on niin hienoki. 5 kertaa poikinut. Wow. Nyt se saa hoitaa vasikkaa taas. Ennen kuin me otetaan se taas lypsylle, että saadaan vasikka juotettua. Se on äärimmäisen tärkeää, että vasikka saa suunnilleen 4 ensimmäisen tunnin aikana ternimaidot, että se saa siitä kaikki vasta-aineet, kun sillä ei aluksi ole omia vasta-aineita. Niin. Sen takia sitten tehdään aina niin, että lypsetään lehmä ja juotetaan vasikkaa, että varmasti saa riittävästi.